naisia, räjähtävä actionia. DVD:llä upeat ekstrat. Too Fast, Too Furious. DVD ja video. Osta tai vuokraa R-kioskeista. Verokka. Hyvä startti päivään. Iltaan. Elämä kuluttaa. Verokka auttaa palautumaan. Tutkitusti tehokas Verokka. Apteekista. Kun rakennat tai remontoit, valitse sähkösahojen ykkönen. Ja asuinhuoneiden viimeistelyyn edullinen remonttimaali. Nyt mukaan Rautiasta. Joka tuntee kun naisen
herkulliset nuudelit. Bokkaa vihannekset ja lihaa, tai vaikka äyriäisiä. Lisää nuudelit ja kruunaa ateriasi ihanilla valmis kastikkeilla. Osallistu Blue Dragon -kilpailuun K-supermarketissa ja voita matka Lontooseen sekä illallinen Jamie Oliverin ravintolaan. Leffaputkessa sunnuntaina. What? Salamurhaaja, Shakaali.